Tervehdys arvoisat katsojat, pientä tilastotietoutta välillä. Täällä on listattu näitä suomalaisia vlogkaajia vlogit.fi-sivulla ja listassa on tällä hetkellä 564 vlogia. Ja katsotaanpa missä meikäläisen kanava tää on sitten. Eli nämä on siis tilaajamäärät tossa, niin katsotaan ne nyt ensin. Ei ole täällä vielä, eikä tää. Tuot löytyy Pohjanmaa. Sieltä 248 on tilaajamäärissä ja 1031 tilaajaa näyttäisi toi. Sitten katsotaan näyttökerrat. Ja noin. Missäs tuolta löytyy? Tuolla. Siellä 86 on Pohjanmaa. Ja 1,413,000 katsojaa. Että tossa oli, siitä on poistettu jonkun verran, mutta ei se nostaisi kuin pari pykälää. Eli tuossa 85 paikkeilla on pörrätty. Ja sitten katsotaan vielä videoiden määrä. Eli täällä ollaan sijalla 4. Eli ensimmäisenä on Niilo 22, 6300 videoa ja toisena Pasi Viheraho 5453 ja sitten on Arvaa 3429 ja sitten onkin jo Pohjanmaa neljäntenä 3000 ja Pasi Jaakkola ohi on näköjään menty. Hänellä on 2900 ja sitten on Matias Keskitupa ja mistä Rilevainen on tuolla 2168. Joo, eli tämmöistä tilastotietoutta. Ja tosiaan tämä sivu on vlogit.fi, missä voitte käydä katsomassa ja näin edespäin. Hauskaa päivää kaikille.